Mikäs päivä tänään on? 10.6.22 taitaa olla. Perjantai-päivä. Jotain. En mä tiedä. Lämmintä on teepaidan kanssa pärjää. Pariskymmenes asteessa ehkä. Pieni tuulenvire. Ei mitään sen kummallisempaa. Lähdin tekemään retkeilykokeilu. Varusteiden testiin. Mimmosta on melo kajakkiin, missä on vähän enemmän painoa päälle. Siis sellaista puuhaa. Lähdin Pääkslahdesta, kierrän Pääksniemen tuolta ja ympäri ja sinne sitten aika kaukaa siis neljänteen nämä moottoriveneiden aallot tulee. No joo, niin kierrän Risutarhan laavu, Hiidenveden purjehtijoiden toinen laavu. Jään sinne yöksi, mitä tästä olisi matkaa sinne varmaan 6-8 kilometriä, 2 tuntia mä oon vähän niinku budjetoinut siihen, että tosi mulla ei ole mikään hoppu mihinkään, niin se on ihan se sama, mitä mä budjetoin. Noitte näkyy tää, mennään tuolla kuitenkin, kallioiden välissä tuolla, on se toinen Puumanin laulu. Se on nätimpi paikka, mutta se on myös, siellä käy enemmän ihmisiä, kun se on lähempää parkkipaikkaa. Mutta ei kai tässä sen kummallisempaa. Mä jatkan matkaa ja ihmettelen, miten tämä kauden 2022 ensimmäinen varsinainen retkeily onnistuu. Riippumatossa pitäisi olla yötä ensimmäisen kerran ja testata, kun ottiin uudet keittimet toimii ja ehkä vedenpuhdistin takia. Mennään kamoja ja muita läpi vähän myöhemmin. Ups, melo tippuu. Nyt mä olen tullut Pääksniemen kärjen ylitte ja toi tuossa edessä on Papinsaari. Ajattelin kiertäessäni. Itse asiassa tuli semmonen olo, että minkä ihmeen takia mä sinne laavulevyeksi jäisin. Mä oon tietääkseni asumaton saari. Kohtuullisen isokin vielä, siis jonkun hehtaarin. Sinnehän mä voisin itse asiassa jäädä yöksi. Mikähän takia se oli muuten ottaloja? Mä en tiedä. Nyt kierrän vähän ympäri ja ihmettelen. Kyllä mä siellä Risutarhassa käyn syömässä ainakin. Katsotaan nyt, miten tää yöpymissuunnitelma menee. Joo, pääsin sitten tänne. Mikä tää nyt taas oli? Mulla on koko ajan vaan risuparta mielessä. Risukellari vai? Elikkä olen tullut nyt sitten ton Pääksniemen ympäri. Se Papinsaari oli siis hirvittävän mielenkiintoisen näköinen, siis niin kuin siltapaa luontopaikkana, umpeen kasvana. Vanhan näköistä puuta aika paljonkin joukossa, pirusti lintui. Todennäköisesti nimenomaan luontopaikkana ihan jumalattoman hieno ja kiva. Mut. Siellä oli muutamakin paikka, missä olisi helposti päässyt nousemaan rantaan, mut yhdessä kohtaa sitten meinasin, että käynpä pissalla ja poltan tupakan ja jos vaikka keittäisi kupin kahvia. Pääsin rantaan ja tuli 2 miljoonaa hyttystä kimppu. Totesin, että tää olikin tässä, että meikäläisen ulkoiluni harrastuselämä, nautinto ei pidä sisällään niitä vertaimeviä putkia. Mä oon ainakin vielä täällä ihan yksin, mutta okei, perjantai-iltapäivä jengi pääsee vasta töistä, ihan tänne kohti kutuun. Mä oon alkuperäisen aikataulun mukaan, siis mitä mä olin suunnitellut itse, niin mä oon täällä semmonen 4-5 tuntia aikaisessa. Piti niinku iltaa myöten tulla tänne. Mut Minnalla oli jotain asiaa Nummelaan, niin se tipautti mut sitten matkan varrella tänne. Nyt mä sit mietin, että mistä mä nyt jo, mitä kello on, anteeksi mä kallistin, siis kello on vasta 3. Et lyökö mä nyt jo leirin pystyyn? Mä en nyt ihan näin paljon ottanut ruokaa. Mut. Enkä ajan kulu. Mut. Mä tiedän, mä niin vetoliikkeen. Tästä on nimittäin tunti vihtiin, tunti takas. Jos mä melonkin tästä viidin rantaan käy syömässä jäätelöt ja tulen taas takas. Se on nimittäin oikeesti vaihtoehto. Tänne nimittäin niin kuin retkeilijöitussi mun vertaa, että ei majoittautumaan pystyisi.
Se, että mihin tää majoittautuu, niin se on toinen juttu. Tää on kans tämmönen pikkasen ryteikkö, kosteeta. Ihmisiä tulee ja menee. Yksi reitti menee tota syrjää pitkin tonne. Toinen reitti tulee tuolta. Ja kolmas lähtee tonne ylös. Niin kuin noitten ohjeiden mukaan. Mä luultavasti tempasen johonkin tohon ihan rantaan. Ei... Mulla on järvinäköala. Ei siis pohjana paras mahdollinen, mutta siinähän riippumaton onni ja autus tuleekin. Siinä on vaan se, että siis tuot kauempaa, jos mä menen tonne ylös, mä varmaan löytäisin mukavemman paikan, mutta mä oon pikkasen arka hylkäämään tota ja kaikkia tavaroita, niin sit kantaa kamat sinne. Mitä mä nyt oivalsin jo aika äkkiä tänne tullessa, niin tuossa kun meloilin, mulla on tarvikkeissa pari vielä puuta. Ensimmäinen puute on se, että nämä meikäläisen jalkinen mallit ei ole enää kanssa. Siis neopreeni on kyllä ihan kiva, vetoketju vuotaa niin kuin pitääkin. Mulla on täällä alla nimittäin neopreeni sukat, koska mä inhoan sitä jalkoja. Mutta sitten kun tonne menee vettä, niin viimeiset tonne kaikki muutkin laittaa rohkeen. Ai perkeleen! Sinne. Sinne mahdu yksi tupakantumppi lisää. Niin, nää hautoja, nää ei oo mukavat. Mä luultavasti menen paljon jaloin kevyt kenkiin, ei nimittäin kuivuu. Moottorivene oli matkalla jonkun verran paljonkin. Tuossa vähän matkan päässä on kohtuullinenkin kapeikko. Ne tulee ihan helvetin lujaa siihen. Mä en edes yrittänyt. Siinä vaiheessa kun tullaan keulapystys, niin mä edes yritän niissä peräaloissa pärjätä sivuttain. Mä menin puolittaisiksi sakkiin sitä kapeikkoa siitä pitkin. Ei niin vissiin sit on mitään nopeusrajoituksia tommosia kapeimpia kohtia. Tänne tietää, ettei oo tutkaa matkan varrella. No ihan perkele se ja sama. Mut. Nyt mä luultavasti syön. Mä en oo syönyt aamupalaa vielä. Ainakin mä jonkun kahvia ja syön. Sit mä mietin, mitä mä teen. Mä voisin piipahtaa vihdissä. Tosin toi... Siis mä lähdin käytännössä melkein tyvenestä. Maksimissaan 1 metrin tuulenvirettä silloin tällöin. Siis ei se nyt miltään oikein ihmeelliseltä osa näytä. Mut... Viimeinen kolmannes mä tulin melkein vastatuuleen sellaista arviolta ehkä 3 metriä sekunnissa. Ei siis se onnistu ihan ok. Itse asiassa melontapuolelta. Tää homma toimi tänään. Johtui ehkä siitä, että... Mä en ollut yrittämässä tekniikkaopettelua. Mä en yrittänyt opetella melomista. Päästään siihen, mitä mä olin pari kertaa vissiin päivitellytkin, että onko mä yritän liikaa. Itse asiassa meni kohtuullisen hyvin ja sit kun mä jäin ihmettelemään omia asioitani tai maailmanmenoa, mä oon maailmanmenoa hirvittävän paljon miettinyt, mutta siis luontoa ympärilleni ja rakennuskantaa ja kaikkea tollasta. Et mä unohdin miettiä melomista, niin mä yhtäkkiä huomasin, että mä oon mennyt itse asiassa kohtuullisen hyvää vauhtia tappelematta kertaakaan tollaista. Toisille aloittelijoille, pitäkää huoli, että kyynärpää ei nouse vaakatasoon, vaan se pysyy koukussa. Elikkä jos nostaa kyynärpään ylös, että saa käden niin sinne sitten leuan silmien tasoon, missä sitten työntääkin, niin sitten homma menee perseelle. Mutta kun eräällä tapaa työntää käsi omalla tavallaan väärin koukussa. Siis jos mä mietin sitä niin kuin liikkeen, tai siis niin kuin voiman liikkumista, mutta siis se on kuitenkin kaikista, itse asiassa oli kaikista helpoin tapa. Ja ei tosiaan yritä liikaa, sitten siihen saa jossain vaiheessa mukavan rytmin ja sittenhän se homma toimii. Itse asiassa ensimmäisen kerran ihan oikeasti tuntuu, että mä olen meloja. Siis okei, omat taidot edelleenkin huomioiden ja... Kajakin, kuten niin kauniisti Facebookissa todettiin. Nämä 60-senttiset, nämä pullukat on rantaleuja. Nämähän ei ole sitten oikeita kajakeita eikä näiden kanssa meleminen. Tämä on semmoista vaan niin kuin rantavedessä leikkimistä. Tähän ei ole oikein melomista.
haistakaa vittu ihan oikeesti. Jos te ajattelette oikein ojien puolella isompikin, niin te voitte pitää sen oman pikkuyhteisöllisyyteen ihan vapaasti. No kyllä mä sen tiedän. Mulkkuja on joka porukas, enkä mä nyt yleistä tätä melointia, mutta silti. Se meni pikkasen tunteisiin mulla. Niin. Eikä vähiten ehkä sen takia, että mä tiedän omat vaivaiset taitoni. Ja olen tapellut niiden asioiden kanssa ihan helvetin paljon. En mä siitä halua saarnata. Mitähän mä mahdoin olla selittämässä? Nyt mä en muista yhtään mitään. Ilmeisesti... Niin, no joo, siis tuntui esimerkiksi sen kerran, että oli niin kuin oikeasti niin kuin meloja siinä suhteessa. Että homma oli kivaa ja se meni eteenpäin ja nautti siitä, että sai olla vedessä. Ja sai nauttia siitä, että oli nimenomaan vedenpinnan tasalla näki elämää siltä puolelta. Tarvitsen ruveta tekemään tätä erään tapaa tarkoitukset, mutta melontaa enemmänkin. Jääkö kaikki perkeleen ylä, tuota harjoittelut ja kiepsahdukset ja muut vitut. Mutta joka tapauksessa tällä hetkellä on pikkainen tuuli, ihan varmasti kuuluu mikissäkin. Suottaa olla, että mä en sitä vihdi reissuun tee. Niin, ne varustepuutteet, niin kengät, siis järkevät kengät, mitkä voi kastaa ja mitkä kuivuu heti. Paljat jalat sisälle. Kaikki varmaan melojat sen tietää ihan hemmetin hyvin. Minä en ole sitä asiaa miettinyt niin pitkälle. Mä saan esimerkiksi tänne. Anteeksi, mä mietin sitä riippumatta koko ajan. Samaan aikaan. Tässä on pikkasen pitkä väli. Se ei haittaa mua. Onko se liioittelu, jos mä vedän noitte mitä perkeleen vesililioita ole. En mä tästä ylittä vene. Mut siis niin kun, kyllähän mä tähän poikittain saan. Tai sitten tonne vastaavalta tapaa. Ei tää maa nyt paras mahdollinen ole, mutta ei tää ollutkaan niin märkä kuin mä luulin. Niin, se toinen varustepuute. Mulla ei oo mitään millä kantaa kamaa. Siis, en mä mitään reppuun meinaa tämmösiä reissuilla ottaa mukaan, mut se semmonen niinku tarvikevyö, semmonen mihin saa pari muovi tai jonkunlaa ja on yksi isompi tasku ja muutama pienempi tasku, minkä kanssa on tullut tehty noita päiväreitä jonkun verran. Sen mä unohdin kokonaan ottaa mukaan. En minä muista ketä he on. Oo ja mä rupeen tässä itse asiassa ihan mukavassa pienessä viimassa, joka ei haittaa, ei tuu hiki, niin tekemään tota ruokapuolta. Sen takia sinä näytät niinku pikkasen omituisen kukalta. Kai se ihan tavallinen voi kukka olekin. Näyttää silti niinku enemmän kerran tutkun näissä. Joo. Ruokaa. Kahvia. Tupakkaa. Ihmettelyä. Ja sit kattoo, että mihin sitä sitten alkaisi. Tää pakkaaminen oli semmonen perhanan. Täytyy pistää pienempiin pusseihin enemmän littanoja ja pötköjä ja miettiä vähän, että miten nämä systeemit tänne oikein niin kuin epämalliseen systeemiin mahtuu. Ei. No niin, väärä aukko. Itse asiassa olkot. Mä voin ottaa noin tossut. Mä otan niin saman tien, mä voin sinä sinne tulpaksi. Perkelee moottorin kyllä. Mutta... Täältä puolelta taitaa löytyy ruokakamat. Joo. Tää on muuten semmonen, mun täytyy hankkia enemmän eri värisiä, että mä tiedän missä on mitäkin. Sen mä tiedän, että täällä mulla on ruoan valmistuskamat, osa nekin kaasupuu on nimittäin. Tää on muuten tää Woodlanderin kuilupussi on ihan täysin paska. Kyllä se niinku tihkusateen tai noin pieneen kosteuden ehkä hiukan pitää. Toi on retkituoli, sitä mä en tarvitse muuta. Hei, hämähäkki, mene pois, et sä tykkää olla täällä. Tule pois. No älä tule. Mut siis niinku raskaammat selän taakse, raskaammat varpaitten taakse, kaikki raskaat selän taakse. Se vaati vähän pientä sellaista säätöä. Samaten se, että tämä takaosahan on sit se ensimmäinen, mitä tästä kädestä sisällä. Tuo noin ohjauskaapelin
läpi niin tuota muut maassa. Vähän noi halvat, halvat niin kuin opetta pieni kosteuden pitää. Ja enemmänkin, siis suurin osahan kestää jonkun verran kivettä. Että enemmältäkin nämä on vain tavaroiden kantamista. Oh ja. Eli noi. Nämä anatomiset sukat, ihan vitun anatomiset, ei niin mennä saada jalka eikä jalasta pois. Kokoa on ihan helvetin pieni, joutuu riitelemään aika paljon. Mutta sen jälkeen kun se menee, niin kyllä se varpais on itse asiassa ihmeellisesti tilaa. Nilkois puristaa ihan surkeasti. Noista 5 millin puutseista mä tykkään. Mut ei ne tähän aikaan vuodesta oikein välttämättä ole se paras mahdollinen. Että siis kyllähän mä näitten vannapi haltien kanssa. Meillä on sukat vaan pois. Sukki mä käytän vaan se, että on mukavampi liikkuu. Mut jos näistä tulee melonta tossa, niin mitkä mä hankin sitten leirikengiksi? No, jotain mun täytyy keksiä. Veden mä keitän Jetboilin kanssa. Ihan näppärä. Vettä mulla on kaiken kaikkiaan 1,5 litraa mukaan. Mulla on veden puhdistin, mulla on tunne, että se ei riitä, mutta voi se riittääkin. Ei se riitä. Koska mulla meni nyt siis kupilliseen kahviin ja sitten tohon ruokaan tilkkavettä. Ja mulla meni melkein koko 1,5 litraa siihen. Mut sellas se on. Nyt mennään periaatteessa vegaaniruualla. Blåbandin pinaattiin ja perunamuusiin. Vegania. Tää ei oo itse asiassa hirvittävän paha, mut tää on välipala. Sen sijaan mä vedän sitä sitten ton originaalin beef and jerkin kanssa. Syön minkä syön. Kahvipurkki on ultralight-malliin Ikean. Tällaisin tapas se on. Painaa pirusti. Mut se nyt oli löydyksissä. Veden keittymiseen menee aikaa. Minuutti. Ei toi jättäkki kaikista hiljaisin keitin ole, mutta ei se ole kyllä kaikista kovaa äänisinkään. Rangia tietysti luotettavampi on. Muut. Vaikka mulla on kiire mihinkään, en mä nyt jaksa jumankalta odottaa 1,5 tuntia, mulla kiehuu kuppi vettä. Et rajan saa vähän niinku kaikellakin. Noi Bikin pienet sykkärit on kaikki parhaimpia varasykkäreitä, koska ne löytyy sit siinä vaiheessa, kun ne lipsahtaa sormista alas. Siis tää on ihan ok vehje vedenkeittoon, tuossa pytys voi pikkasen haututtaa jotain, mutta ei täällä niinku varsinaisesti ruokaa tehdä. Sitä varten tulee mukaan sellainen kuki tohon alle, että hän saa minkä tahansa kattilan päälle. Mut mä en oo tänään. No, vähän kiehuu. Mä en oo tänään leikkimässä kokkia se Korsoa. Jos katsot YouTubeen, niin tiedät kenestä on kysymys. Nää sisäänpäin itteisestä taittuvat silikonimukit, nää on ihan näppäri. Mä vaan erehdyin nostamaan liian pienen. Mut. Elikkä sen pienemmän kun olisi pitänyt ottaa se isompi. Mut se, missä mä en tykkää näistä, niin on se, että varsinkin pikakahvia ainakin, se tarttuu tähän silikoniin kiinni. Nää on myös hiukan hankalia pitää puhtaana, mut sehän on kuuraamiskysymys. Mut muutahan on tietysti näppäri, kun ne menee littanaksi. Vie vähän vähemmän tilaa, mutta se nyt on hiukan järjestelykysymys. Oo ja nyt mä odottelen sen 5 minuuttia, että toi hieno pinaattisysteemi turpoo ja juon kupin kahvia ja ihmettelee elämää. Ja sit koitan päättää mitä mä teen. Jaha, ruoka on laitettu ja maisemat on mitä on. Neryteikköä mä joudun tulemaan. Ainoa missä oli puut hiukan järkevämmällä. Ja ton näköinen leiri siitä tuli. Ei nyt välttämättä kaunein mahdollinen maisema, mutta hyvin suomalaiskansallinen. Täällä on muitakin. Lapsia ja siis lapsiperheitä pari kappaletta. Mä tein tommosen
Jumalavita, tuo hyppäsi iso kala. No joo, siis tää muuten on kala, jos kalastais. Minä en kalasta. Mut siis eihän tossa nyt oikeastaan ollut mitään muuta ihmeellistä. Totesin vaan, että mä olen itse ilmeisesti kannibalisoinut muutaman kulman narun itseltäni. Niistä on nimittäin nyt yksi vaje. Jotakia ripustus meni vähän ton tarpin suhteen vähän säädöiksi. Ton kautta... Perkele! No niin, nyt on perhanan kulmatolppa taas takas. Ei ole muuten elämäni ensimmäinen kerta, kun potkin pois. Niin. Ton DD-hammokin alushuovan kanssa mä hiukan aikaa tappelin alupeiteen, underquilt, mikä helvetti se onkaan. Mä typeryksissäni kuvittelin, että kun se on valmistajan tekemä, niin sehän menee sitten suoraan sanottuna niin kuin melkein heittämällä paikalle. No ei mene, se on heidän laittiin tehty, ultralight-versio ja johonkin vanhempaan. Kyllä mä sen siihen sain, mutta en mielestäni ihan sillä tapaa, kun olisi pitänyt sen vaatineen hiukan jotain virittelyä. Toisaalta välineiden testausreissu tämä olikin, mutta tuo on ainoa komponentti tässä koko paketissa, mitä mä en ollut etukäteen testannut ennen kuin mä lähdin liikkeelle. Jeesus, mä vien muuten paljon neliöjä tällä virityksellä. Niin. Pinta-ala siis. Kuivarisuu täällä on. Nimittäin toi hammokin rakennettu hyttysverkko vie niin paljon pinta-alaa, että semmoinen ahdas aamallinen tarppiviritys ei onnistu tämän kanssa. Se makaa nimittäin, silloin toi tarppi tuossa hyttysverkossa kiinni. Tää on muuten tää tarppi 3,5 × 3,5 metrinen, ei se normi 3 × 3. Koska mä olin sitä mieltä, että se 3 × 3 oli ihan pieni. Ja vähän puhkasin tämän, tai no, siis törmäsin piikkilankaan metsässä. Tomotti mä sen teippasin korillateipin kanssa. Mä sen ainakin vielä pysynyt. No okei, eihän se ollut lukkupaketissa, mutta joka tapauksessa. Siis eihän nämä tuolla sen. Siis teipattuhan nämä vahvisteetkin jo alkuperäisessä. Mut. Ei se. Toi on se mun halpa tuoli, minkä mä ostin. Ei todellakaan Helinoxin satasen tuoli. Toi Trekmatesi oli 29 € muistaakseni jossain nopeassa tarjouksessa. Ostin pois. Kyllä mä siinä just mahdun istumaan. 58 senttiä leviä. Huono puoli on, okei, noit tossut tietysti, tassut uppoo pehmeeseen maahan, niin ne uppoo kaikissa. Mutta kun nostaa sen ylös, niin putket lähtee irti kiinnikkeistään. No ei se suuri ongelma ole, mutta ärsyttävä. Sitä en tiedä, onko se ihan tyypillinen kaikissa. Kahvi odottaa, pitäisi juoda. Mun vedenkulutukseni on enemmän kuin mitä mä luulin. Se mun ruoanlaittoni, pari kuppia kahvia, minimaalisen vähällä vedellä tehty sapuska, niin mä hukkasin siihen sen 0,5 litraa. Tosta mä olen, mitä sinä pimputat kello perkele, tavoite valmis, mä oon tuolla liikkunut paljon. Tosta mä saan vielä yhden kupillisen, sit sen jälkeen mun toinen 0,5 litraa on mennyt, mulla on 1,5 litraa mukaan. Sen mä saan sitä aamuksi. Ilta mennään vedenpuhdistimella, esittelen sen sitten myöhemmin. Lippukuivapussa ja ei tänne ole vettä luvattu. Ja Lidlin kävelysauvat. Ei todellakaan parhaat mahdolliset, mutta halvimmat. Itse asiassa ne on hintaas nähden paremmat kuin mitä se parikymppiä pari, mitä ne maksaa, olisi luvannut. Mutta, mitäpä tässä? Riippumatta. Roikka. Päinvastoin kuin mitä ohjeet sanoo, tai siis mitä suurin osa neuvoo, niin mullahan on pääpuoli vaksan verran korkeammalla. Mun mielestä siitä tulee vaan parempi. Niin päin. Muut käskee yleensä laittaa just toistepäin, varpaat ylemmässä. Ja mä en tykkää siitä. Mä oon kokeillut kerran, ei ole mun. Mutta toki henkilökohtaisia valintoja, tai siis makuasioita nämä on. Sanoinko mä jo, että hyttysi ihan helvetisti tuo kaukaa on. Valempuna, ei valempuna, niin kuin oranssikka ja kakarat, mitkä oli täällä, niin oli jo uimasvakku helvetin kauan.
Minä en mene uimaan. Hemmeti kun hyvä hengästyttää. Kyllästyin olemaan tuolla leirillä. Ei ole mitään tekemistä. Lähin kävelylle. Kello on jotain 8:30 paikkeilla illalla varmaan. Tulee niin sanottu hiipun lenkkiin täällä päin. Menee tätä rantaa pitkin. Ja vaan sen takia, että täällä toi jääkausi näkyy parhaiten. Täytyy muistaa, että eihän tästä ole linnuntietä alle 10 kilometriä taida sitäkään olla Lohjaharjolla. Mutta siis täällä syrjässä on siirtolohkaretta, murentunutta peruskallio. Tää on ihan jännä. Mut hyttysi. Loja varille, että täällä on hyttysi. Tää on se kapeikko, missä mä tullessani kiukuttelin. Ei taida olla minkäännäköisiä nopeusrajoituksia. Tästä meni just äsken. Itse asiassa toi moottoriväne, mikä tästä meni ohitte, niin ajoi ihan siistiin vauhtiin. Mut vähän nää aaltoi tekee, mihin mä en halua ihan kylkimyyryyn mennä. Kyllä mä mielellään käännän keulan kohti. Että on nätti ilma. Vaikka on puolipilvistä. Luojan kiitos muuten, että on puolipilvistä. Muuten täällä ei pystyisi olemaan. Siinä on kans jonkun verran kolissukko. Noi kivet on tullut tuolta jostain. Hyi hemmetti. Kohtuullinen nousu tuolla suunnassa on ranta. Kiertää sen louhikkoisen kallionsyrjän ja tulee sitten vähän niinku järkevämpää pintaa pitkin tämmösen vanhan hakkuaukean syrjästä ylös. Polku jatkuu tonne päin. Mutta hemmetti, nyt rupeaa tulla janoa, kun mulla on vettä mukana, en mä tänne janoon kuole. Mutta mä istun tuohon tupakalle. Jos teillä ei ole sauvoja käytössä, missähän se mahtaa tuo kamerassa näkyy tuossa varmaan. Niin, ostakaa sauvat, hyvät tai huonot, mutta ostakaa jotkut sauvat. Helpottaa kulkemista aika paljon. Tää taivasta vähän harmaaksi. Ei se mitään. Ei se mä vesisateessa halua olla, mutta kyllä mä sen kestän, jos salainen tulee. No, sen näkee sitten. Jaha, ja sitten takaisin leirille. 1 tunti 10 minuuttia, joku 3,5 kilsaa vissiin tuli kävelty. Tehty semmonen pikkunen lenkki. Otan tuo moottorivene liikkuu. Tai sen puolen kai minäkin liikkuisi, jos mulla olisi moottorivene. Nyt on jano. Ja. Nyt on semmonen hyvä väli testata tämä. Tää on Grailin vedenpuhdistin. Toi aukastaa. Se on pahamme tämä jätetty johonkin. Näkyykö tosta yhtään mitään? Kai siitä jotain näkyy. Kuitenkin. Tää korkki pidetään kiinni. Tai siis se vaan löystytetään. Mut siis niin kun se on tämmönen. Tähän otetaan vettä ja sit sen jälkeen pressataan toi. Tää kansi kannattaa aukastaa, että tulee ilmas pohjassa. Vittu, mä kastun varpaani. Täällä on jossain joku merkkikin. En minä sitä merkkiä näe. Sovitaan sinne ton verran. Vähän pois vielä. Varmaan ton verran. Nyt sen jälkeen tää pistetään tähän ja
Mennään tuonne meikäläisen leirin puolelle. Mitäs mä nyt tuonnekin menin sukatkasta? Arvotellaan, että näkyykö. Saankohan me tehty tän yhden kerran? Kuitenkin, siis kannattaa laittaa johonkin kovalle ja sitten sen jälkeen vaan tää kansia löystytetään ja sitten sen jälkeen vaan painetaan alas. Kahden kädellä menisi helpommin. Noin. Ja nyt se on täysin kirkasta. Ui, hyttynen korvassa. Nyt mä maistan. Ei järvimaan häivääkään. Täysin juotavaa vettä. Tää on aivan ihmevehjä, kuten suodattaa mautki pois. Pikkasen arvokkaampi käytös kuin noi soijerit ja muut, mut sanoisin, että taatusti hintansa väärtti. Nyt mä teen tähän ruokaa, tähän peteen. Se, että pasta carbonara on turpoamassa. Vielä menee jokunen hetki. Vartin se kuuluu turvata. Voi jumalauta, 10 minuuttia liian on kauhean. Mä en tiedä mitä toi on. Se oli Tokmanilla tarjouksessa. Pasta carbonara nyt ei edes niin kuin normiruokanakaan ole mun suurta suosikkia. Mä haluaisin niin kuin arvostella Leaderia. Ne tekee paljon, mutta suoraan sanottuna ne ei tee edes lisää ravinteessa mitään hyvää. Ne tekee sellaista keskinkertaista tai pikkasen huonompaa. Tuolla on vettä sisällä. Toi on tupakan tukki. Toi on joku pahuksen kääpä. Sanoinko mä jo, että mä oon itse asiassa nyt ton yhden kerran jälkeen. Mä tykästyn aika paljon tuohon greiliin. Harmi, että se on sinänsä. Siis sehän ei ole veden suodatin, se on veden puhdistin. Soijerit ja Life Straw ja mitä näitä on, ne on veden puhdistin. Tuossa on aktiivihiili ja no, ottaa viruksiakin pois. Ne virukset nyt on viimeinen asia, mitä mä murehdin. Itse asiassa ne kaikki ottaa pois. Bakteerit ja alkueläimet, mikä on se, mitä nimenomaan on syytä suodattaakin. Mutta kun tuossa on aktiivihiili, se suodattaa myös maun, mitä ne muut ei tee. No, alkaa olla oikeasti nälkä. No, kohta maistetaan, mitä toi on. Sorsi. Ei ku, mitä te ootte? Hanhi. Mitä ne nyt peräisenä lentelee? Juman kautta kohta juhannus. Vai onko ne lähdös pois? Taisin lorauttaa sinne vettä vahingossa hiukan liikaa, tuli vähän löysää. Sehän nyt ei merkkaa yhtään mitään. Makaronit on hydrolysoituna, kuitenkin ihan ok. Tää lienee jotain, nää ruskeet, jotain vitin pekonin tapasta. Ne on kovi se peli, niin ne aina tuppaa olemaan. Tää on aika mitään sanomattoman makusta. En osta enää koskaan toista. Jos tota ostaa, niin kannattaa lyödä tabaskoa ja suolaa, varsinkin suolaa. Ja taas vähän vielä lisää hiukan suolaa. Ja pippurin joukkoon. Tollasena, kyllähän mä sen syön, kaikkien mä syön. Mut toi oli vähän sitä, mitä mä pelkäsin. No miksi mä en ottanut mausteen mukaan? No ihan hemmetin hyvä kysymys, kun ei tullut mieleen.
ei se mitään, mulla on tolkuton nälkä. Mä juon, ei kun siis syön, ja juon järvivettä päälle. Ja nyt sen jälkeen on iltapalan aika, hetkinen aika, rentoutumista. Ja sit rupes vaikka harkitsemaan yöpuolelle menoa, mitä luja varjelle, kello on vasta 10. Mikäli yrittää mennä nukkua, ei tule mitään. Kyllä, sit Liiderin pasta karbonaarista nälkä lähti, et kyllä nyt sen verran tietysti koko oli. Söin mä siihen sit puoli pussia kuivalihaa päälle. Ja saa mun jälkiruoka. Tupla, kahvi, viski. Ja aidosta kunnollisesta lasista. Koska täytyyhän jotain luokajakista olla. Saa kamoin mukaan ilman, täytyy ihan joka grammaa laskea. Josta tuli sit mieleen niin, että siinä on mun toinen asia, mitä mä en tullut miettineeksi. Mulla ei ole mitään muuta kuumaa juotavaa kuin kahvia. Et tietysti jos mä, no mulla on kohtuullisen korkea toleranssi kofeiiniin. Et ei se mua nyt niin hirvittävästi valvota, mut voisi se tietysti olla jotain järkevämpääkin, fiksumpi jotain muuta juoda. Mä tiedän, mitä se järkevyys tähän liittyy. Sitruunateitä teettä, on sitten teessäkin kofeiini, kaakao. Jotain muuta, mutta tuolla mennään nyt. Nyt mä istun ja ihmettelen siihen asti, että mä menen nukkumaan. Että sellainen yö. Olenpas minä huonosti ripustanut tämänkin. Niin kuin ei osais mukaan kiristää pressu. No okei, nää venyy jonkun verran nää halvemmat tarkitkin. Amatöörimäinen virhe, tää pääpuolen systeemi. Se on hyvä seistä. Tässähän on selvä alamäki, sitten on juurakko ja sitten on yläpää. Ja seistä täällä puun takana, noin puoli metriä, no ei nyt liioitella, 20 senttiä korkeammalla. Sitten vetää sen jälkeen tää riipparin kiinnitys tonne, ylitte, eli otsan korkeudelle itselle. Kun tässä olisi ollut oikea korkeus. Toihan on paljon alempaa tuo jalkapää tuo, koska siellä mä seison sitten taas montussa ja puun vieressä. Sillä oli niin suuri merkitys, että mä valuin sinne jalkapäähän koko aika. Ja en siis kyennyt nukkumaan einen kulmittain niin kuin riippumatossa. Kuuluis vaan mä olin jalat kippuras, jalat jumissa ja sitten alapäin siinä niin kuin niputuksessa. Täysin mahdoton nukku. Mä en ole varmaan nukkunut käytännössä, siis nukkunut minuuttiakaan. Menin vaakatasoon ilta 11 aikaa. 2.40 mä annon periksi. Siihen asti semmoista helvetin torkkumista ja muuta. Ei, siis se on vaan mahdoton. Jalat puuttuu, kyljet puuttuu, riippumaton, kaikki rypyt uppoo, läskii viipalisiin ja yritin siinä taistella ja vedin itteeni ylöspäin koko aikaa, että kyllä mä tähän kohta nukahdan, kaikki on hyvin, koska mä halunnut nousta. Mut sit tosiaan annon periksi jossain vaiheessa. Menihän mulla ihan peräti taas mennä 30 sekuntia, kun mä ton korkeuden pistin oikein. Okei, siinä meni sitten tupakka ja kuselkäynti ja toinen tupakka ja vittuuntuminen ja kaikki muu. Niin menihän siinä puoli tuntia sitten, niin kun mä takaisin matossa olin. En mä kauhean hyvin nukkunut senkään jälkeen, koska eräällä tapaa se uni oli mennyt ohitte jo. Yksi suurimpia syitä oli se, että silloin kun mä sit vihdoin viime nousin sieltä matosta pois. Mä en muista, että mä olisin ollut pitkään aikaan niin helvetilliset krampit jaloissa kuin silloin oli. Ei riittänyt, että vasemmassa jalassa kramppasi etu- ja takareisi sekä säären etupuoli, nilkan ulkosyrjä ja varpaat.
Se on aivan perseestä, koska se on, silloin ei enää tiedä, että mihin suuntaan lähtisi taivuttamaan sitä jalkaa, että saisi sen krampin loppumaan. Ja olin siinä sitten kumarassa, kun mä lähdin siitä oikomaan itseäni ylöspäin, niin mä totesin, että ei jumalauta, että ne kiljakset, jotka tulee lantion ylitte, nekin oli krampissa. Eikä niin hyvin, mä olin maannut siinä sen kolmatta tuntia. Ja sitten aloitti oikean jalka sen jälkeen. No kyllä se sitten laukesi. Mä kävelin tää eestaan ja polttelin tupakkaa. Tää on se, mitä mä oon aina ihmetellyt. Tupakka laukaisee krampit. Tää ei ole enää edes sattuma. Edelleenkin mä oon jossitellut, että se johtuu samantapaisesta efektistä kuin pussihengittäminen. En minä tiedä. Eikä mua kiinnostakaan pääasiat on tupakkaa. Muistiin. Mut puuttuu edelleen kaliumit mun ensiapupakkauksesta. Ne täytyy laittaa sinne. Mut. Sen jälkeen se makaaminen tuli helpommaksi. Toi underquiltti, alapeitto, mikä hemmetti sen sitten haluaa, tai minä sitä haluaa pitää. Niin kuin mä taisin kiukutellakin jo, siis kun ostaa saman valmistajan vehkeet, saman valmistajan toisen vehkeeseen, niin kuvittelee, että ne sopii suoraan toisiin. No ei ne sovi. Valmistaja ei ole tehnyt omille systeemeille sopivia, vaan jotain muuta. Ja mä luulin sen saaneeni suurin piirtein sinne päin, missä pitää olla. Kaipa se oli, koska ei mun sinänsä ollut kylmä. Mutta kun esimerkiksi jalat itse asiassa makaa siinä alapeitteen tai alapeiton ja riippumaton rajalla, niin kyllähän mun varpaat oli kylmät. No okei, mä en nuku makupussissa sisällä, vaan mä käytän makupussia peittona. Niin mä hängin varpaat sitten sinne makupussiin, niin kuin varvaspussiin. Se mikä jää silloin, kun vetoketju on auki, koska toi ei ole niin kuin kahdelta syrjältä aukeava. No se helpotti. Mut olihan mun sitten välillä käsivarret oli niin kuin paljas kangasta vastaan. Ja ne vetäisi kylmäksi heti. Ei tää nyt mikään helleyö ollut. Olisikohan lämpötila tipahtanut jonnekin 12-14 välillä. Että kyllä se auttaa. Mutta ei se ihan niin hieno juttu ole kuin mitä kaikki mainostaa. En mä -5 asti ne lupaa. En tasan tarkkaan lähde tuolla paketilla -5 nukkumaan. No, kai mä lähden, jos mulla on pilkkihallari päällä. Että mullahan pukeutuminen oli kohtuullisen kevyttä. Edelleenkin viikkojuhannuksen aikaa noin. Tätä on Suomen suvi. Käännytään jo ennen juhannusta jo syksyyn päin. Niin. Mulla oli verskahousut, sukat, teepaita, teepaidan päällä vanha ohkainen polo. Siinä oli mun pukeutuminen. Ja tietysti kyllä mä miettisin itse asiassa yhdessä vaiheessa aamuyöstä, kun mä taas heräsin johonkin saatanan veneeseen. Niin, että mä kömmin uudestaan ja haen ohkaisen pipon päähän, koska mulla oli pää. No mä oon taas ajanut tukan pois, ei siinäkään mitään lämpöeristet. Että vedän pipon päähän, koska pää tuntuisi viileltä. Mut siis, mulla ei ollut kunnolla vilu, mulla oli kylmän tunne, mutta en mä sillä tapaa palellut. Mutta en mä mitenkään hyvin nukkunut. Mä oon semmoisessa horpeessa ollut koko aika. Ja osa tulee tietysti tästä ympäristöstä. Tällä hetkellä mä en vihaa mitään niin paljon kuin moottoriveneitä. Mikä vitun takia läpi yön? Ja kai se on yöllä kiva ajaa, kun tietää, ettei ole varmaan muuta, tai kuvittelee, ettei ole muuta liikennettä. Voin kertoa, että sitä muuta liikennettäkin oli ihan saatanan paljon. Niin täytyy mennä. Ja mikä vitun takia täytyy aamu neljältä. Tulla kääntymään laavun rannassa. Kato, siellä on 2 teltta ja laavu. Mennä katsoa, mitä siellä on. Tullaan noin se saatana vittu avopusterin kanssa. Joku helvetin 20 heppanee hulluna huutaa. Kato, siellä nukkuu. Lähetään, jatketaan matkaa. Vitun kusipäät. Ja. Tää on tietysti pirun tylsää, mutta se on hienoa, että tossa hiidenvedessä on kaloja. Minkä helvetin takia niiden täytyy hyppiä vittu meikäläisen tuon makuupaikan edes. Kauhea läiskintä koko aika. Ja nämä fogelit huutaa. Noin lintujen ja kalojen kanssa mä osaan olla.
koska ne nyt vaan kuuluu Suomen kesään ja se on yksi syy, minkä takia tänne tulee. Mutta noi saatana moottoriveneet, voi vittu mä vihaan niitä tällä hetkellä niin paljon, ettei kukaan uskokkaan. Ne sais kaikki kieltää. Oh, ja nyt mä juon vielä kupin kahvia ja sit mä rupeen hissunkissun purkaamaan leiriäni ja pakkaan kajakin uudestaan ja lähden soutelemaan anteeksi melomaan kotia kohti. Tää rupeaa olemaan paketissa pian tämä reissu. Näkyykö nää kamerassa? Valkoisia täpliä. Tää on koko tarppi täynnä. Haluatteko kertaalleen arvata, että mikä tämän tekee? Ei tarvitse katsoa kuin ylöspäin. Heitä sitä tulee. Enpä tullut ajatelleeksi tätäkään. Tahmeeta paskaa. Millä mä tämmösen irti saan tästä? Tää on kaikki täynnä. Ripustan ja tamppaan ja ruiskutan. Perkeleen puu! Minkä menit tekemään? No, kaipa toi oli täällä ennen kuin minä. Joo, että tällaista. Vähän kiukutteli silloin, kun mä tätä kokosin, että mä olin jossain vaiheessa kannibalisoinut tästä muutamat tolppanarut. Jonka jälkeen mä kävin hakemassa mun ensiapupakkauksestani tai hätäapupakkauksestani parakordi. Nauron vaan sitä, että silloin kun mä koostin tätä pelastushätäpakettia, että minkähän takia mä tota parakoodia sinne laittaisin mukaan. Mä oon koskaan ikinä milloinkaan tarvinnut naruun mukaan. Ja siitä sitten. No onneksi oli. Muutama olisi joutunut lyhentämään jotain noista varsinaisista kulmanaruista. Enkä mä sitäkään halua tehdä. Eli kaipa sitä kaikkeen saa varautua. Tästä mä en. Siis kaikki käyttää. En mäkään sitä sano. Siis onhan tää helppo. Mutta mä tarvitsen jonkun, että mä saan tehty tähän vetosolmun, siihen vetosolmun sisään palikan. Että mä voin tän Whoopieslingin heittää sen solmun taakse, jolloin mä saan riisuttu pois molemmista päistä yhden karabiinin. Ja mikähän semmonen on? Nimittäin tarpeeksi lahotikku ei kestä, vaikka se tämä Whoopieslingin veto tulee sen tässä tehdyn solmun taakse. Ei suinkaan sen vetosolmun purkautumisesta vaan tappiin. Siihenhän se ei saa se veto tulla. Täytyy varmaan jostain tehdä semmoset mukaan. En tietysti näissäkään mikään vika on, mutta mun mielestä se on vaan helpompi säätää, kun mä voin tehdä haluamani kohtaan niihin vetosolmun. Ja silloin mun ei tarvitse miettiä, kuinka monta satanan kierrosta mä vedän sitä puun ympäri. Vaan mä voin vetää sen kertaalleen ympäri. No, se asia täytyy pohtia ja miettiä. Kotiin matkalla. Nyt mä oon kilometrin tullut. Sensä huvittavaa. No okei, täällä on metri, 2 metriä sekunnissa niitä. Tää enemmältäkin on metriä sekunnissa vissiin. Käymään pieni tuulenvire. Tulee sivulta, ei haittaa mitään. Tulin tuonne ensimmäisen kilometrin, se motti mielestäni tasaisen rauhallista vauhtia. Kello huusi just äsken, tuli kilsa täyteen vauhdilla 6,7 kilometriä tunnissa. Eli nyt kun mä pysähdyn tätä höpisemään, seuraava kilometri painuu sinne päälle 4. No onpa yllättävä. Ollaan koko ajan vaan siinä, että kyllä sinne, jos ei kauhean vasta tuuli, niin kyllä siihen 7 kilsaan tuntivauhtiin pääsee. Kun kauan sitä jaksaa pitää, niin se on taas toinen juttu. Mutta se, että jos pysähtyy ihmettelemään luontoa ja lintuja ja saariin, niin näistä aikaa sitten menee. Niin kuin esimerkiksi tuota puuta.
Kajakin pakkaamista täytyy vielä miettiä. Täytyy organisoida. Se on niinku tällä hetkellä niin eksyksissä kuin olla ja voi. Ei ole niinku mikäännäköistä, no hei. Tää oli nyt toinen kerta, kun mä pakkasin eilen lähtien ja se nyt sitten yöpymisen jälkeen. Mistä sitä rutiini olisi voinut tulla. Mut pitäisi niinku enemmän hahmottaa sitä, että mitä menee mihinkin. Ja missä pussissa on mitäkin. Mut ei tähän pukkaneeriin kyllä mahdu pitkän viikonlopun kamat. Ei millään hemmetin ilveellä. Tämmönen yö ylireissu menee. Mut ei, siis kaksi yötä rupee olemaan jo tiukka. Ja varsinkin jos joutuu vettä kantamaan mukaan. Mulla oli 1,5 litraa vettä. Se ei riittänyt. Mikä on sinänsä mielenkiintoista. 2 ateriaan kahvit ja janojuominen. Mut onneksi oli toi vedenpuhdistin muka. Se niin sanotusti pelasti mun elämäni. Mä taidan ostaa sen isomman jahkamerin kastun pikkasen. Se on 100 sen paukku nimittäin. Mut se on aivan ehdoton. Sanoisin, että se on kasupokkele. Ole sinä hiljaa low heart rateis kanssa. Niin kai onkin, kun mä kellun tässä. Niin. Se on paras keksintö sen jälkeen, kun kaasukeittimme keksittiin, että rangiessa ei lopu. No ei se. Siis eihän kaasun kanssa kukaan halua tehdä ruokaa. Joutuu kantamaan niin monta pyttyä mukana, että kyllähän rangia siinä suhteessa on parempi. Se on niin auttamattoman hidas, edes kahviveden keitto. No mihin sitä pitäisi kiire olla? Mut kuitenkin. Sitten se on iso kökkö. Saahan sitä kuljetettu tietysti pienempääkin, mutta kuitenkin niin. Ei tässä mitään. Mulla on, jos mä tässä höpisen, niin tunti kotiin, mut jos mä nyt rupean melomaan, niin 3 varttia, niin mä olen Vihdinrannassa noin jotakuinkin. Ihmetellään seuraavien seikkailujen parissa.